Isä, jos luopuu, ei paljoa jää. Ja kolmannen kautta ne meille on suotu, kotimme helmassa isänmaat. Äitisi rakkaus ja isäsi uhri, kukaan ei tarjota voi parempaa. Me siunaamme sinua, Suomi, sinä rakkain isänmaa. Olet rakkautta vakautta kantanut meille, kumpana niistä en tahtoisi pois kadota. Pyydämme sun esivaltasi, viisautta ihmistä suurempaa, uusia alkuja syrjäytetylle, oikeutta, laupeutta, empatiaa. Siniset järvesi silminä loissa, kuusikon tunnina sielusi sun. Avara taivasi pelkoni poista, turva ja toivon tuo linnani muun. Me siunaamme sinua, Suomi, sinä rakkain isänmaa. Sinun kesäs ja talves on mun elämäni, kumpana niistä en milloinkaan voi unohtaa. Me siunaamme sinua, Suomi, sinä rakkain isänmaa. Unon Herramme ja ohdatus toivona meillä, vieläkin lippumme korkeuksiin kohoaa. Kunnioitetut sotiemme veteraanit, hyvä yleisö. Tervetuloa suomalaiseen messuun. Juhlistamme tässä kansallista veteraanipäivää ja tämä teos, joka on nyt 27 vuotta sitten sävelletty, niin sopii erityisen hyvin tämän veteraanipäivän juhlistamiseen. Mun nimeni on Lasse Heikkilä ja mä olen säveltänyt nämä laulut. Ja kukas tässä on? Minä olen Susan Yliknuuttila. Ja johdetaan teidät yhdessä pienelle aikamatkalle itsenäisen Suomen historiaan. Itsenäinen Suomi. 7. kertaa peräkkäin maailman onnellisin maa. Ainakin meillä on edellytykset siihen onnellisuuteen. Olemmeko tyytyväisiä, niin sitä meidän on syytä kysellä itseämme ja katsella peiliin. Mutta näin. Pitää Susan, mikähän tästä Suomesta oikein tekee sitten, että maailman onnellisin maa?
Olisiko se puhdas luonto, vedet vaiko metsät? Vai onko se taloudellinen asia ja se sosiaalinen turvaverkko, joka nappaa kyytille, jotta putoo kärryltä? Joku salaisuus tässä on. Niin, tai olisiko se vuoden ajat sama paikka, joka kertoo vähän erinäköinen? Se on totta. Tänään harvinaisen hyvän näköinen. Onko sulla, Susanna, joku semmoinen mielivuoden aika, joka on ylitse muiden? Voi olla sitä vaikea, mutta kyllä mä tykkään sitä kaikista. Tykkään niistä kaikista. No lauletaan sitten niistä kaikista. Se on sitten vuosiluojan kämmenellä. Käydään läpi jokainen vuoden aika. Silkki uikku soutaa pitkin järven pintaa, paineet ne rantaa muistuttaa. Kämmenensä oorteessa luoja meitä kantaa, armossansa maailma rauhansa. Kämmenensä oorteessa luoja meitä kantaa, armossansa maailma rauhansa. Alussa oli Suo, Kuokka ja Jussi. Oli sillä melkoinen kuokka sillä Jussilla, kun se siitä suosta sitten lähti rakentamaan tätä maata, josta tuli maailman onnellisin kansa. Kun Suomi itsenäistyi vuonna 1917, olisi voinut kuvitella, että kaikki olisi kokenut, että nyt koittaa vihdoin vapaus. Näin ei kuitenkaan käynyt. Itsenäistymisestä ei tullut mikään suuri riemijuhla yhdistävää, joka olisi yhdistänyt kansan, vaan siitä tuli sitten melkein päinvastoin, siinä kävi. Niin. Työväestön ja porvareiksi kutsutun kansanosan välille näkemyserot johtivat kansallissotaan. Siihen aikaan työläisiä sanottiin sitten punaisiksi tai työläisten joukkoja ja porvareiden valkoisiksi. Ja väkivaltahan synnyttää lisää väkivaltaa, katkeruutta ja kostoa. Näillä itse asiassa syyllistetty ihan kummallakin puolella. Raamattu sanoo näin, että joka rikkomuksensa salaa ei menesty. Jokainen tunnustaa ja hylkää saa armon. Me voidaan viedä nyt kansalaissota tunnustaen syntimme Jumalan eteen, pyytää sitä anteeksi, eikä ainoastaan sitä kansalaissotaa, vaan tätä kansalaissotaa, joka tänäkin päivänä meidän välejä pilaa. Ei me aina pystytä rakastamaan niitä, joilla on toisenlaisia odotuksia, toisenlaisia mielipiteitä. Kuitenkin Jumala meitä siihen kehottaa.
Ja se on meidän kansalle ja meille itsellemme tärkeää, että me voidaan pyytää anteeksi. Me voidaan oppia rakastamaan niitäkin, jotka on eri mieltä. Itkua katuvan kanssa on tämä synnintunnustuslaulun nimi. Kauan sitten teilleni lähdin, uhmaten mulinaa, lunta ja jumalaa. Kyllin kauas rämpiä ehdin, kunnes mä kopeuteeni kovastuin. Annoin harhaan miettien viedä, väistäen pelteen luiskausta sydämme. Luulin, ettei Herrani tiedä oikeita avaimia autuuteen. Itkua katuvan kansan, silmästä pimeän kansan. Kuuletko Isä, kun pyydän anteeksi sydämestään? Itkua katuvan kansan, silmästä pimeän ansan. Kuuletko Isä, kun pyydän anteeksi sydämestään? Syytteen vastaan veljeä nostin, siinä on vikapää, irteen se vetäkää. Tuomio viipyi, itse jo kostin, miekalla oman käden oikeuden. Kaivoin haudan rintani rautaan, peittelin kirjoiten, tunteni syteen. Ämmät lapset itkeä joutaa, mies ei ole joka pillittää. Itkua katuvan kansan, silmästä pimeän ansan. Kuuletko Isä, kun pyydän anteeksi sydämestään? Itkua katuvan kansan, silmästä pimeän ansan. Kuuletko Isä, kun pyydän anteeksi sydämestään? Eilen nousin huipulle vuoren, nytkö jo uhoan, itseni tuhoan. Surkeus alla mahtavan nuoren, ihmisen kokoinen ei milloinkaan. Itkua katuvan kansan, silmästä pimeän ansan. Kuuletko Isä, kun pyydän anteeksi sydämestään? Itkua katuvan kansan, silmästä pimeän ansan. Kuuletko Isä, kun pyydän anteeksi sydämestään? Sellaista olen lukenut, että kansalaissodan jälkeen täällä Suomessa elettiin ikään kuin olisi ollut kaksi kansaa. Ja kyllä minä muistan omilta nuoruusvuosiltakin, että aika lailla jakautunut oli tämä kansa. Työväestöt ja porvarit loivat omat kulttuurinsa, molemmilla oli omat lehdistönsä, musiikkiryhmänsä ja urheiluseuransa. Näin se oli. Yhdistävä voima oli kirkko. Vuonna 1930 peräti 96% suomalaisista kuului luterilaiseen kirkkoon. Kirkon julistama evankeliumi on sama kaikille. Ollaan kaikki samassa veneessä, kaikki armahdettuja syntisiä. Raamatusta löytyy hieno kielikuva, joka avautuu varmaan meille suomalaisille ihan erityisen hyvin, koska ne on nähty
kuinka puhdasta, kuinka kirkasta, kuinka häikäisevää on vastasatanut lumi. Raamattu sanoo näin, että vaikka teidän syntinne ovat veriruskeat, tulevat ne lumivalkoisiksi. Otetaan tämä todesta ja annetaan Jeesuksen veren puhdistaa meidän synnit ja koetaan se puhtaus, se anteeksianto, se armo, mitä Jeesus tarjoaa. Niin kuin on halki valkoinen, kirkkaimman auringon alla, puhdistuu totta ihmisen, armolle antautumaan. Jokainen muisto kunniaton, pois kirjoista taivaan pyyhitty on, kun kaikki synnit on anteeksi annettu Jeesuksen ristin tähden. Niin kuin on taivas ääretön, loputon aaltoinen tahto. Rakkauden lähde on ehtymätön, ikuinen Jumalan tahto. Kaiken hän tietää viisaudessaan, ja kuitenkin valmis on unohtamaan. Kun kaikki synnit on anteeksi annettu Jeesuksen ristin Niin kuin on metsä hiljainen, sylissä yön avaruuden, vaition roikut sykästen, luoneissa sydämen uuden. Saamaino menneisyyden, käy armahus yleisen ymmärryksen. Kun kaikki synnit on anteeksi annettu Jeesuksen ristin tähden. Kaikki synnit on anteeksi annettu Jeesuksen ristin tähden. Jeesus sai sitten jonkinlaiset aplodit, eikö hän vähän isommat kyllä heille? On se kuulkaa niin mahtava ajatus, se on uskomaton ajatus, että semmoiset synnit, jotka on painanut sydämeltä, ne voi oikeasti saada anteeksi. Se on kuulkaa kova juttu, siinä rupeaa laulattaa joskus ihan tanssittaa siinä kohtaa, kun se on oikeasti ymmärtää ja ottaa pohjaan asti. Olen vapaa. Harmauden keskellä kirkkauden häivä. Tänään on herkkien laulujen päivä. Jumala on päässä kuiskausmatkan. Keveillä jaloilla kulkua jatkan. Ei Laskainen tilaa sakkainen estä, minä tasin elämän kyydestä, sitä hirmulla
Hämärä hiljaisuus huoneemme täyttää. Kauneimmat lauluni tahtoisin täyttää. Vuosien lämpöä ja luottamusta. Sinua rakastan ja kaipaamusta. Ei ole myöhäinen hetki, vain laulut ja minä. Hiljakseen edellä, taas viimeisinä. Salainen tuntemus sanoiksi muuttuu. Laulajan riemusta vieläkö puuttuu? Ei ole jostakin musiikin kaukaisen kuulin. Enkelit soittavat ainakin luulen. Ikuisuus arkeeni porttia avaa. Valo väljyyttä vain armahtavaa. Ei Palataanpa sinne aikajanalle. Kansalaissota oli jakanut Suomen kahtia. Miten se voisi jälleen kansa yhdistyä tällaisen jälkeen? Varsin paradoksaalista on se, että se mikä yhdisti Suomen uudelleen, se oli taas sota. Ja sitä sotaa ei käyty veli veliä vastaan, vaan Neuvostoliiton hyökkäys pakotti kaikki suomalaiset samaan rintamaan puolustamaan Suomen itsenäisyyttä. Se on kuulkaa ihmeessä sotien lopputulos. Me ollaan tänään tässä. Nimittäin kaikista Neuvostoliiton rajanaapureista ainoastaan yksi kykeni säilyttämään itsenäisyytensä. Meidän Suomemme. Itsenäisyys säilyi, mutta Suomineidon helmasta repäistiin iso pala pois ja yli 400 000 suomalaista jätti kotinsa. Monet on kuulleet sananparren kaveria ei jätetä. Se kuvaa hyvin ei ainoastaan sodan aikaista
henkeä, vaan myöskin sitä henkeä, mikä valitsi meidän kansan keskellä sitten sotien jälkeen. Nimittäin sieltä Karjalasta, kun lähti 400 000 ihmistä, heidät onnistuttiin asuttamaan sille tälle jäljelle jääneelle Suomen alueelle. Ja monet luopu omista maistaan, jopa rakennuksistaan, voidakseen antaa evakoille mahdollisuuden aloittaa täällä uusi elämä. Seuraavassa laulussa Lassi Kortelainen vie meidät muistelemaan näitä aikoja. Ankarat sotien muistot ovat hiljalleen häipyneet pois. Voinko elää vain ohitse käyden, niin kuin niitä ei ollutkaan ois? Kun mä vanhuksen kertovan kuulen, mitä ollut on todellisuus, alan ymmärtää, miksi se kalvaa. Tulee uni, kun on hiljaisuus. Viestit ennusti vaikeaa aikaa. Oli ilmassa levottomuus. Miehet kutsun kun sai rintamalle. Oli tilanne kaikille uusi. Jäivät kodit näin vastuulle naisten. Oli lapset ja karja ja työ. Päättyi askareet illalla myöhään. Taivasta laskeutui yö. Sydän Karjalan kansalla särkyi. Tykkien jylinä soi. Olit rakkaat, kun käskettiin jättää. Juuri mitään ei pelastaa voi. Sinne iäksi jäi lapsuusmuistot. Koti lämpöinen ja kangaspuut. Hirret saunan ja uusvintti kaivo. Mummon ruskea rukki ja muut. Kylän karja pian laumaksi kotiin. Sitä johtamaan tyttöset käy. Kuka huomista miettimään pystyy, kun matkansa määrä ei näy. Härkä vaunu vie kotoa poispäin. Ehkä turvaa ja kortteerin saa. Kodin ikävän muistojen tuskan kanssa kohtalotto perijaa. Ei se matka niin kauaksi vienyt, mutta tie oli louhikkoinen. Eikä vastassa jokaista ollut. Ovin avoimin odottaen, mutta mahduttiin vieraisiin nurkkiin, eestä leipämme muurastamaan. Oli rakkaista mielessä laittoi, paatuneemmankin rukoilemaan. Joko ankarat sotien muistot ovat hiljalleen häipyneet pois? Voinko elää vain ohitse käyden, niin kuin niitä ei ollutkaan ois? Kun mä vanhuksen
Sotien jälkeen Suomi huomattiin maailmalla ja se herätti ihmetystä, ihailua ja kunnioitusta. Nimittäin me maksettiin sotakorvaukset kaikki viimeistä ropoa myöten samalla kun me rakennettiin uudelleen pommitetut kaupungit, poltettu maa, asunnot 400 000 evakolle, ei mikään pikkusuoritus. Vaikka Suomea on ehkä vielä silloin pidetty maailman onnellisempana maana, mutta ehkä kuitenkin sisuikkaampana. Sisua on piisannut. Ja osansa Suomen maailman mainella varmasti on meidän olympiamenestyksellä. Helsingissä 52 oli olympialaiset suurin odotuksiin. Muista Lassi, se oli valtava pettymys. Siihen aikaan varmaan juu. Vain 6 kultaa, 3 hopeaa, 13 pronssia, yhteensä 22 mitalia. Se on siihen aikaan ollut iso pettymys. Nykyäänhän, onko niitä vähän vähemmän? En tiedä, varmaankin. Ei ihan kauheasti ole. Joo, no kuitenkin. Aineellinen hyvinvointi alkoi kuitenkin, vaikka urheilu meni huonosti, niin aineellinen hyvinvointi alkoi siitä nousta. Ja nythän me pidetään jo itsestäänselvänä, että tultiin tänne Volvolla ja niin poispäin. Ei se ole itsestäänselvyys, ei ollenkaan. Se on Jumalan suurta armoa. Taloudellinen hyvinvointi ja onnellisuus, ne ei vaan ole sama asia. Ne ei ole kyllä sama asia. Ja jos ei ole onnen puutetta, niin ei ole sellaista rahaa, jota voisi tuosta maksaa, että ihmistä tulisi onnellinen. Sellaista ei vaan ole. Sodassa kuolleet sotilaat olivat miehiä ja monet lapset menettivät isänsä. Miesten työtä oli myöskin hyvin paljolti se sotien jälkeinen jälleen rakentaminen. Ja kun isä on aina töissä, niin silloin isä on aina poissa. Ja kolmas syy oikeastaan isättömyyteen on ollut se, että päihteihin, jotka aikuiset monet tarttuivat ja pakenivat sitä ahdistusta. Se ei kaikilta onnistunut se sodan muistelu selvinpäin ja ajatuksia turrutettiin alkoholilla ja harvampa meistä isyys paranee sitä viinaa ottamalla. Joo. Seuraava laulu peräänkuuluttaa sitä isyyttä. Mä sillä lailla nostan omaa häntää, kun mulla on oma tytär Evelina tuossa basistina, niin ei aina ole isimatkoilla ilman tytärtä. Se voi ottaa jo mukaan näin. Mutta paljon on joutunut näin muusikkonakin kyselemään, että kuinka paljon lapset on joutunut sitä isyyttä niin kuin odottamaan isää kotiin. Toivottavasti seuraavalla sukupolvella on parempi tilanne isyyden kanssa. Miehet Suomessa työtä arvostaa, ruhdin leivän se takaa. Ahneus kottee, jos murtajasta saa, kehnot kortit se jakaa. Kun työn
yhdessä tekeminen on terapia ja musta tuntuu, että yhteistyöhän meiltä suomalaisilta aika hyvin kyllä onnistuu. Hyvä esimerkki on Tukin uitto vuosisadan alun Suomessa. Sellainen harrastus, että monta mutkaa matkassa ja äärimmäistä äijäromantiikkaa. Kyllä. Nyt on seuraavaksi instrumentaalinen kappale ja jatkaralli, ja se tavoittelee sitten näitä rehvakkaita tunnelmia, ja tuolla oikeastaan voitaisiin katsoa, kun Sonja ja Jalo vähän soittelee kilpaa. Eikö sillä Tukillakin sillä lailla, että soitettiin kilpaa, että katsottiin kumpi putoaa ja roiskahtaa siellä, niin katsotaan nyt kumpi sitten lähtee märkänä tästä lavalle. Nimittäin tämän jälkeen on meillä sitten väliaika, mä annan siitä vielä pikkasen tietoa, mutta tämän jälkeen, jatkarallin jälkeen sitten väliajalle.
Tervetuloa takaisin toiselle puoliajalle. Toivottavasti teillä on kaikilla nyt kahvi juotu ja muutenkin mukava olo. Mihin me päästiin? Me päästiin 50-luvulle tässä meidän aikamatkassa. Ja 50-luvulta alkaenhan Suomi on erikoisessa asemassa ollut, noin niin kuin poliittisesti, idän ja lännen välissä. Idässä on ollut Neuvostoliitto ja siellä on ollut YA-sopimus. Meitä sanottu suomettuneiksi, niin sen takia olemme niin kallallaan sinne. Mutta kun avaa radion, niin ei siellä kalikka lähde, sieltä lähtee Amerikan iskemät ja tämmöiset rytmit, mitä me äsken soitettiin. Idän ja lännen välissä. Mutta ainakaan teoriassa silloin tykinpiiput eivät osoittaneet kumpaakaan suuntaan. Sillanrakentaja kansa, välittäjä ja sovittelija kansa, onnellinen kansa. 60-luvulla sitten talouskasvu alkoi koitua meidänkin osaksemme ja televisio tuli melkein joka kotiin. 2 kanavaa ja kummatkin mustavalkoisia. Mutta oli kuitenkin 2 kanavaa. Kyllä. Moraalikäsitykset kansan keskellä muuttuvat suuresti. Keskiolut tuli kauppoihin ja 5 vuodessa meidän alkoholin kulutus 2-kertaistui. Olisikohan itse asiassa siinä vauhdissa Jumalakin päässyt joiltakin unohtumaan? Saattaa olla. Ja sitten kun jatketaan 70-luvulle, niin nyt alkaa Heikkilälläkin olla jonkinlaisia ihan omia muistoja. Ja mä muistan hyvin, kun sanottiin, että nyt maailmasta loppuu öljy. Lähteet tyrehtyy. Alettiin säästämään öljyä ja se vaikutti ihan kaikkeen. Se vaikutti meidän talouteen ja meidän vienti romahti ja ihmiset muutti maalta kaupunkeihin ja jotkut lähti töitten perässä Ruotsiin, Australiaan ja Kanadaan ja siellä ne on vieläkin useat. Ja sitten oikeastaan 80-luvulta muistetaan se, että pankkiin pystyi vaan marssia ja pyytämään lainaa niin paljon kuin halusi ja inflaatio sitten hoitoi loput. Silloin oli rahaa lompakossa. Tähän yltäkylläisyyteen onkin kiva vähän pysähtyä. Me on menty nyt monta vuosikymmentä ihan juosten tässä ja pysähdytään tähän ja kuvitellaan, että meillä on kaikkea ja paljon eikä yhtään velkaa. Meillä usein kerätään tässä kohtaa suomalaisessa myös kolehtia. Tänään ei sellaista ole, mutta kiitetään Jumalaa siitä, että meillä on tänään osattu syödä ja jotkut jopa sellaista ylellisyyttä kuin kahvia päässyt nauttimaan. Se ei ole itsestään selvää, se on Jumalan lahja. Runsasta leipää. Ei siinä voi muuta kuin kiittää, aikansa saavat kun aukaisee. Näin pohjusta muillekin riittää, niille ken puutteessa tarvitsee. Niin runsasta leipää syömme, niin raikkaat lähteet maan. On siunattu jälkiä työmme, paljosta hyvä on antaa. Niin laajat on pirttien pienet, pelloilla ruista ja mansikkaa. Soi nöyrinä kiitosta kielet, Herramme kaiken lahjoittaa. Niin runsasta leipää syömme, niin raikkaat lähteet maan. On siunattu jälkiä työmme, paljosta hyvä on antaa. Taas turvassa uinumme
kauan ennen kuin Suomen tässä alueella asuvista tuli yksi kansa, suomalaiset, niin Keski-Euroopan koululaisille opetettiin, että siellä kaukana pohjoisessa, siellä asuu erilaisia heimoja, siellä asuu hämäläisiä, siellä on karjalaiset, lappalaiset ja niin edespäin. Ei ne heimot ole mihinkään kadonneet, huomaa kun kiertää tässä muusikkona maata, niin kyllä aina huomaa, jos ei muuten, niin ainakin murre paljastaa sen, että mistä päin Suomeen kukin on kotoisin. Joskus jopa asenne. Mikä sopisikaan tähän parhaiten kuin suomalaisen messun pohjalainen uskon tunnustus. Onko täällä muuten joku Pohjanmaalta? Heti löytyy kättä. Eiköhän me kuule vähän, Lasse, miten se nyt menikään? Niin käsittääkseni, sano vaan Hannu, jos mä oon väärässä, mutta käsittääkseni on näin. Mähän on hämäläinen itse. Ja Tampereella ei mitään murjetta, se voi tehdä normaalisti, mutta Pohjanmaalla on. Ja käsittääkseni se asenne eskaloituu parhaiten, kun ensin noustaan ylähän ja sitten otetaan hartioiden levyinen haaran asento. Ja jos on liivit päällä, niin peukalo kuuluu tähän hankaan. Jos ei ole, niin sitten sama asenne on tärkein. Niin lauletaan, ettei jää pienintäkään epäilystä, mihin tässä oikeasti uskotaan. Pohjalainen uskontunnustus. Ykkökoodi. Sana suusta Jumala, saa ihmeen suuren aikaan. Sanallansa Isä Jumala on luonut maan ja taivaan. Näin minä uskon, totisesti uskon, luonut on maan ja taivaan. Näin minä uskon, totisesti uskon, luonut on maan ja taivaan. Jeesus Kristus, Jumalan poika, syntyi ihmiseksi. Sana tuli lihaksi ja maailman hakeudesi. Näin minä uskon, totisesti uskon ja maailman hakeudesi. Näin minä uskon, totisesti uskon ja maailman hakeudesi. Jeesus Kristus surmaantiin, ristiin nousemalla kuolleista, hän voitti synnin vallan. Näin minä uskon, totisesti uskon, voitti synnin vallan. Näin minä uskon, totisesti uskon, voitti synnin vallan. Isän luokse taivaan maille pilvi pojan antoi. Neuvojaksi taivas meille pyhän hengen antoi. Näin minä uskon, totisesti uskon, pyhän hengen antoi. Näin minä uskon, totisesti uskon, pyhän hengen antoi. Mahdollista Jumalalle on meille mahdottomat. Isä, poika, pyhä henginen, kolme yhtä ovat. Näin minä uskon, totisesti uskon, ne kolme yhtä ovat. Näin minä uskon, totisesti uskon, ne kolme yhtä ovat. Kuolemasta Jeesus meidän vapaiksi osti. Elässä sen uskomalla iankaikkisesti. Näin minä uskon, totisesti uskon, iankaikkisesti. Näin minä uskon, totisesti uskon, Istukaa, olkaa hyvä. Päästiin sinne 80-luvulle ja niin kuin sanottiin, niin silloin vaurastuttiin kansaa, vaurastuttiin velaksi. Ajatellen, että kasvu tästä jatkuu ja sitten kun lasku tulee, niin velat hoidetaan pois. Kun maksun aika sitten tuli, rahan olikin menettänyt arvoansa. 90-luvulla kuka olisi uskonut? Neuvostoliitto hajosi ja sehän vaikutti meihin
erittäin suuresti. Idänkauppa jälleen romahti. Tehtaiden ylituotanto sehän jäi käsiin ja konkurssiaallot pyyhki sitten yli Suomen ja kaatavat yrityksiä ja työttömyys nousi 17% 90-luvulla. Ja kuka olisi oikeastaan uskonut näkevänsä hyvinvointivaltion kansaa jonottamassa leipää pelastusarmeijan ovella? Näin se on. Nykyajassa ei mitenkään voi elää ilman rahaa. Ilman rahaa ei pärjää. Mutta silloin kun se raha, joka on väline, se on väline. Kun se nousee kaiken keskipisteeksi ja muu unohtuu, tärkein unohtuu, niin ei sitten ole kohta sitä välinettäkään. Ei ole yhtään mitään. Jeesus ei sanonut, että unohtakaa rahaa, että se on turhaa, vaan hän opetti meille suhteesta tavaraan ja mammonaan ja omistamiseen näin. Teidän taivaallinen isänne kyllä tietää teidän kaikkea tätä tarvitsevan. Etsikää ensin Jumalan valtakuntaa ja hänen vanhurskasta tahtoaan, niin myös kaikki tämä teille annetaan. Lamasta kuitenkin noustiin aika nopeasti, eikä vähiten Nokian maailmankuulujen kännyköiden ansiosta. Mullakin oli tollainen. Tänä päivänä meidän talousnäkemät on vähän samanlaiset kuin oli 90-luvulla. Surullisesti samanlaiset. Ja paljon niitä ongelmia, mitä työttömyys toi silloin ja lama ja epäusko tulevaisuuteen, niin on myöskin meidän nyt nuoren sukupolven keskellä. Näistä veijarista ei ole yksikään syntynyt, kun me lähdettiin suomalaista messua tekemään. Nyt on tässä, enkä olisi heille toivonut tällaista Suomea kuin miltä se nyt pahimmillaan jatko näyttää. Mutta Jumala on puuttunut meidän kansan tilanteeseen monella tavalla ja aina siitä on seurannut hyvää. Mennään hänen eteen myöskin seuraavassa kappaleessa rukoille. Viedään ihan oikeasti näitä meidän asioita Jumalan eteen. Hän kuulee rukoukset ja hän vastaa rukouksiin. Rakas Isä taivaan, katso puoleen surevan, ilahduta ihmislapsen maasennettu mieli. Suothan soiton suloisen, luokse alapuloisen, jostakin nyt lennellä, jos sinne saattaa kiinni. Kun ulvo sieluissamme liian kylmät tuulet, kun liipuu huulillemme virsi voimaton, tiedämme, että sinä kuiskaukset kuulet. Pois pyyhit synkät pilvet tieltä aurinkoon. Isä armahti hurjan lavan uhreja. Loppuessa töiden on nyt taivas sivusta. Nosta suosta valheiden kalliolle totuuden. Niitä, jotka korvikkeista etsii lohdutusta. Kun ulvo sieluissamme liian kylmät tuulet, kun liipuu huulillemme virsi voimaton, tiedämme, että sinä kuiskaukset kuulet. Pois pyyhit synkät pilvet tieltä aurinkoon. Suomen poika entinen, kasket raivas korveen, kasvaa nyt vain ohdaketta, vanhat viljapellot. Anna usko huomiseen, satoon moninkertaisen, jossain on se seppä, joka korjaa kirkon kellot. Kun ulvo sieluissamme liian kylmät tuulet,
Jätä heidät siipes alle, lintuheimon lailla. Kun kulkoo sieluissamme liian kylmät tuulet, kun hiipuu huulillemme virsi oivaton. Tiedämme, että sinä muistaukset kuulet, poistuneet syntänille tieltä aurinkoon. Nyt kun tässä on suomalaisen messun mukana, ei liikuttu ainoastaan ajassa, vaan me on liikuttu myöskin Suomessa. Mehän lähdettiin sieltä vähän niin kuin Etelän Viljavainiolta ja tultiin sitten sieltä Pohjanmaan kautta kylmien tuulien sijoille. Onko se Kalajoella se Suomen tuulisin paikka, niin jatketaan vielä ylöspäin ja mehän päädytään sitten Lappiin. Lapin. Oi, sieltähän sen suuntaan joka paikan huutaa. Ei suinkaan. Suomen erityispiirteet korostuvat Lapissa. Näin on. Siinä niissä olosuhteissa kylmä ja pitkä talvi ja muuta, niin vain keksijänero selviää hengissä ja meillähän on keksijäneroja, vaikka kuinka paljon meidän kansan kesken. Lapista alkoi 150 vuotta sitten Suomen historian suurin hengellinen herätys. Lars Levi Lestadius saarnasi niin, että ihmiset tulivat synnintuntoon ja kääntyivät Jumalan puoleen. Mistähän ja milloin se seuraava suuri herätys alkaa Suomessa vai onko se jo alkanut? Nimittäin hyviä uutisia kuuluu, nuoret miehet kääntyy Jumalan puoleen näinä päivinä. Lähdetään etsimään sitä tuntureilta eri tuulilaulun myötä. Joskus pelloilla rankkaa sade saa viljalla koovaa. Tämä sade on eri
Victoria Kallio. Nyt on hyvä antaa meidän kuorolle mainio kuoro, jonka johtajan nimen mä oon jo unohtanut, koska mä en ole ikinä sitä kuullut. Niin... Jaak Lutz. No niin, siitä. Ovat laulaneet erittäin sydämenkäyvästi ja hienosti. Annetaan heille tilaa yhdessä. Siellä missä oksa taipuneet, aurinkoineen on vaipuneet, eikä kuinka kuulla voi, lumimetsän vartioi. Käsi on yllä maan, elämän valtiaan. Äänetön on metsän kauneus, avasoiden tyhjä aukius. Sumu peittää tunturin, minä uskon vieläkin. Käsi on yllä maan, elämän valtiaan. Tämä maa, kadu kaunis Pohjolan maa.
Näin me on tehty aikamatka itsenäisen Suomen historiassa. Palataan vielä ajatuksissamme niihin itsenäistymisen aikoihin ja niihin ajatuksiin, mitä suomalaisilla ja suomalaisilla johtajilla oli silloin. Itsenäinen maa tietenkin tarvitsi lipun. Ja itsenäinen Suomi valitsi itselleen lipun ja siihen symbolin, joka oli useimmille suomalaisille tuttu jo vuosisatojen takaa. Nimittäin ristit oli nostettu useimpien kaupunkien, kylien, kauppaloiden, pitäjien, miksi ne nimitettiinkin, myöskin Joutsan kirkon torni. Monessa kaupungissa korkeimmalle paikalle, kaikkien näkyville. Ristin alla useimmat suomalaiset ovat saaneet nimensä. Ristin alla useimmat suomalaiset edelleen perustavat perheensä. Ja ristin alle päättyy useimpien suomalaisten viimeinen matka. Susan, me vietettiin sitä suomalainen onnellisen kansan perustetta, mikä se on. Voisiko olla jotain ristillä sen asian kanssa tekemistä? Tässä näette maailman 10 onnellisimman maan liput. Ei vaan meidän mielestä, vaan tämä kulkaa tietoa. Olisi silkkaa typeryyttä väittää, että kristinuskolla ja hyvinvoinnilla ei olisi muka mitään yhteyttä. Silti tässä ajassa on ääniä, jotka vaatii sitä, että usko täytyisi pitää piilossa. Kaikki uskon tunnukset täytyisi piilottaa, eikä niitä julistaa. Me Valkearyhmän kanssa on otettu sellainen linja, että me emme kiellä, emmekä väheksy tosiasiaa, että tämä on ollut kristillinen maa ja tämä on perustettu kristilipun alle. Ja mä luulen, että monet täällä istuvista on samaa mieltä meidän siitä kanssa, että parhaat mahdolliset suuntaviivat myöskin tulevaisuudelle löytyy sieltä samasta suunnasta. Me seuraavana lauletaan laulu Suomelle, joka oikein kunnioittaa tätä meidän esi-isien valintaa, että lipussamme on risti. Miksi Suomi olet levoton? Vielä turvaa Jumalassa on. Vaikka samanlaista ei hylkäisi laivaa. Vesi virtaa alla routamaa. Vesi virtaa alla routamaa. Vielä kukkii koko tämä maa. Vielä kiittää kansa Jumalaa. Vielä veistaa kaikki kerran. Kunniaksi Herran viljelijöinaan. Ja se laulaa lailla leijonaa. Ja se laulaa lailla leijonaa. La la lai lai la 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 la. La la lai lai la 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 la. La la lai lai la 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 nouse salkoon lippu valkoinen. Pidä kiinni risti sininen. Se on kallein aarre isänmaamme, merkki kuninkaamme, liittoipuinen. Nouse salkoon, toivo sydänteen. Nouse salkoon, Kristi Jeesukseen. La, lai, lai, la, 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 la. La, la, lai, lai, la, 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 la. La, la, lai, lai, la, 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 la.
Kiitos. Istutaan vielä hetkeksi. Kiitos kun tulitte viettämään suomalaista messua meidän kanssamme. Toivottavasti kaikilla on ollut mukava olla ja Suomi tuntuu messun jälkeen. Ei täällä ole sitten turhaa messuttu. Ja haluamme lopuksi muistuttaa itsemme, että kaikessa ihanuudessaan Suomi on meille vain väliaikainen koti. Uskomalla Jeesukseen me olemme matkalla ikuiseen kotiin, jossa ei puhalla liian kylmät tuulet. Siellä ei sodita, ei pelätä, ei köyhdytä eikä sairasteta. Molempien kotien symboli on muuten risti. 25 vuoden aikana suomalainen messu on soinut ja monet ovat löytäneet päätöslaulun viimeiset veneet ja saatelleet sen säästyksellä rakkaimpansa viimeiselle matkalle. Näin. Ja hyvät ystävät, jokaisen meistä matka on vielä kesken. Se on vielä kesken. Niin kuin laulu sanoo, niin piirretään sydämet santaan. Rakastetaan niitä, jotka on meille rakastettavaksi annettu. Kiitos kun tulitte. Viimeiset veneet kun palaavat rantaan, illaksi kääntynyt päivä on. Piirretään vielä hei sydämet santaan, valvotaan vierellä nuotion. Piirretään vielä hei sydämet santaan, valvotaan vierellä nuotion. Viilenee
Kiitos Tampereella. Tämä tarkoittaa, että saa soittaa vielä jotain. Pohjalainen uskontunnustus, sitä ei kyllä istu. Voi kuunnella. Tulkaa mukaan. Pohjalainen uskontunnustus. Jumalalle on meille mahdollista.